Oikein hyvää alkanutta vuotta 2018 ja lämpimästi tervetuloa Viikkomagasinin pariin. Uusi vuosi ja uudet kujet, näin ainakin kuului Tampereen suunnalta, nimittäin vuoden vaihteessa Tappara ilmoitti hankkineensa jo ennalta vahvaan ryhmänsä viime kaudella Saipaa ja TPS:ää edustaneen 26-vuotiaan kanadalaishyökkäjä Curtis Hamiltonin. Muutkin joukkueet heräsivät kilpavarusteluun. Sport purki sopimuksensa kapteeninsa Markus Kankaanperän kanssa ja puolustajan uusi osoite löytyy Helsingistä. Puolustuspäätä vahvisti myös Porin Ässät, kun oma kasvatti Tommi Taimi palasi takaisin patapaitaan. Kuluneen viikon suurin uutinen koski ensi kautta, kun IFK ilmoitti tehneensä sopimuksen JYP-hyökkäjä Antti Suomelan kanssa. Suomela on kuluneella kaudella jatkanut siitä, mihin edeltävällä jäi, ja joulukuussa 23-vuotias nuorukainen oli liigan tehokkain, ja sen myötä hänet palkittiin kuukauden pelaajana. No hyvin meni kieltämättä, että itse onnistui kuitenkin tekemään hyvin pisteitä, ja sitten kuitenkin lukemakin oli vallan mainio, että tosi tyytyväinen on siihen ja pitää kyllä jakaa kiitosta myös kenttäkavereille, että ilman niitä ei olisi välttämättä tuommoista tullut. No se meidän harmonia on aika hyvä, että on niinku, löytyy vähän kaikkea sit kentästä, että on niinku, mulla Jerryllä ja Pudilla kaikilla taitoa, mutta niinku Puustisella erityisesti se laukaus on ihan todella hyvä ja laadukas. Ja sitten Jerry on niinku semmoinen nopea väkkärä ja pystyy niinku sillä nopeudella luomaan paljon tilanteita, että meillä on kyllä loistava kenttä. Nykypäivänä SM-liigassa pelit aika pitkälti ratkotaan erikoistilanteiden kautta, mutta teidän ketju nimenomaan 5-5 vastaan on pystynyt luomaan pelistä toiseen tukuttaen maalintekopaikkoja. Mistä te paikat kaivatte? No ehkä se niin kuin, totta kai myös pakkeja pitää kiittää, että heti kun me mennään omiin ja saadaan kiekko, niin se on niin kuin nopea pakki syöttö laitaa ja sitten taas mennään. Ja meillä on kuitenkin niin paljon taitoa tuossa, että kun päästään sinne hyökkäysalueellekin, niin sitten se niin kuin, oikeastaan se kun meidän vaihto pyörii siellä hyökkäysalueella, että ei tule mitään semmoisia hirveitä tontteja omiinkaan, että se on kyllä jännä juttu meidän kentällä, että hyvin toimii hyökkäyspeli. Keskiviikkona vuoden ensimmäisellä kierroksella Suomelan edustama JYP sai vastaansa Tapparan. Tiukassa taistelussa ei maaleilla mässäilty, yksi osuma riitti paremmuuden ratkaisuun ja se syntyi toisessa erässä. Rantakari takaisin Vittasmäelle, vähän vaikea syöttö. Tähän pääsee JYP häiritsemään sitten äsken tilanteessa ollut Järvinen, kammottava harhasyöttö Tuppuraiselta, jonka kädet jäätyvät sitten jatkotilanteesta kiekkomaaliin. Kertaa pääsee JYP siinä tilanteessa kokeilemaan ja lopulta kiekko päätyy kuin päätyykin Dominik Rakovinan selän taakse. Ja se on Jarkko Immonen, joka tämä maalin iskee. Suomelan ensi kauden seura IFK sai ison mittarin Helsinkiin, kun TPS luisteli vastaan. Kotijoukkueen maalisuulle edelliseen otteluun palannut Kevin Lankinen oli jälleen kerran mies paikallaan ja hyökkäyspäässä yksinkertaiset ratkaisut tuottivat hedelmää. IFK levittää, Torell. Vielä Teppo taustalta ja siitä tulee Malinen. Malinen laittaa! Filppula tarjoaa eteenpäin. Palmu vetää liinat kiinni, etsii syöttölinjan keskelle ja siinä on sellainen paikka, että numerot tasan. Sitten on Juhani Tyrväinen, pelaa taustalle ja salamana! Perättäisessä ottelussa. Kauaa ei ehdi TPS tasalukemissa paistatella. Hämeenlinnassa nähtiin todella kuuma kamppailu HPK:n ja Ässien välillä. Päätöserän alussa 2-2 tilanteessa yhdessä vaihdossa tapahtui tavallista enemmän. Nyt lähtee Philip McRae ja Turtiaisen kanssa. Siellä on McRae ja Turtiainen. Tämä ilta on syttynyt. Viimeistään päätöserässä. Ottelu eteni aina voittolaukauskilpailuun ja Antoine Lagagnieren osuttua ainoana laukajana matkasi lisäpiste Ässien mukana Poriin. Anders Benaan! Hän on tämän illan kunkku numero yksi. HPK:lle tappio oli 7. perättäinen liigassa ja matka pudotuspeleihin on kasvanut niin isoksi, että hämeenlinnalaisten ajatukset voi pikkuhiljaa kääntää jo ensi kautta kohti. Koko ajan on ollut se iso kokonaisuus, kun me tänne on tullut, niin HPK luominen kestävälle pohjalle ja sitä edelleenkin sitä strategiaa tehdään. Ja kyllä kaikki joukkueet, mä uskon, että ne miettii myös vähän ensi vuoden kokoonpanoja ja niin poispäin, että pelaajaliikennettä tehdään, mutta ei meillä mitään muutosta tähän muuten ole tullut. Että päivittäistä työtä halutaan tehdä hyvin ja kehittää HPK-toimintaa ja kehittää noita meidän pelaajia ja siitä ollaan saatu kyllä ihan positiivisia juttuja, että nuoret pelaajat on mennyt paljon eteenpäin. Lähettiin
hyvästä tekee oikein hyvää ja aina se huippu-urheilussa onnistui. Mutta opettavaista on ollut ja niitä samoja mokia, mitä nyt on tehty, ne ei tehdä enää ensi kaudella. Hopea kevättä viime kaudella viettänyt Kalpa menetti pelinsä yhden isoimmista palasista, kun Eero Kilpeläinen siirtyi viime kauden päätteeksi SHL:n Örebron riveihin. Suuret saappaat jäi paikattavaksi ja Kuopioon hankittiin viime vuosina pätkätöihin tottunut maalivahti Niko Hovinen, joka on ollut kerrassaan fantastinen. Kevään 2011 maailmanmestari Leijonaryhmään kuuluneen ja vuotta myöhemmin Pelikanssin liigahopealle torjuneen Niko Hovisen viime vuodet ovat olleet tuskien taivalta. Ikävät loukkaantumiset seurasivat pitkään toisiaan ja pelimäärät ovat viimeisten 5 kauden aikana jääneet pieniksi. Henkinen kantti on ollut koetuksella vaikeilla hetkillä. Tietenkin se on vaikea tilanne, että kun sä ajaudut semmoiseen vähän niin kuin umpikujaa, että oikein tiedä, miten sieltä pääsisi ylös. Tietenkin kaikki, ketkä tätä lajia pelaa, en tietää, miten ikävää se on välillä, kun kolottaa joka aamu herää. Ja tuntuu, että kun jostain paranee, niin sitten tulee joku uusi vamma. Viimeisten 5 kauden aikana Hovinen on pukenut ylleen peräti 13 eri seuran pelipaidan, mikä on hurja määrä. Pelataan ehkä vuosi takaperin, kun tulin Kalpaan pätkäpestille, niin tuntui, että silloin homma lähti pikkuhiljaa ja menee takaisin taas siihen oikeaan suuntaan. Tietenkin se viime kauden loppu oli vaikea, kun ei sit löytynyt pysyvää paikkaa ja sitten se oli vaan pätkätyön perään. Ja sitten kuitenkin se oli syvissä ajoin, että tullaan tänne täksi kaudessa, niin se kyllä helpotti varsinkin kesäreenaamista ja muutenkin niin kuin, elämäntilannetta sillä lailla, että tiedettiin, että okei, että perheenä muutetaan Kuopioon ja ollaan nyt yhdessä paikassa, ettei tarvitse yksikseen reissilla tuo pitkin maailmaa, niin veikkaan, että sekin on aika iso syy, että on saanut olla perheenkin kanssa yhdessä. Ja kun kotona kulkee, kulkee nyt todenteolla myös kaukalossa. Kausi tosi käynnistyi taas dramaattisesti loukkaantumiseen heti liigan avauspelissä, mutta kun Hovinen palasi tolppien väliin marraskuun puolivälissä, on tahti ollut hurjaa niin maalivahdilla kuin koko Kalpan joukkueellakin. Tietenkin mukava näin, että on saanut ihan hyvä alun tuohon, että se tietenkin helpottaa sitä itseluottamusta ja sitten on kivempi mennä reeneihinkin joka päivä, kun on ihan hyvä tatsi itseluottamus kohdillaan. Tietenkin tarkoitus on tässä, että se peli kehittyy koko ajan ja kuitenkin tärkeimmät pelit on vasta edespäin. Tietenkin yksi iso juttu on myös, että on löytynyt oikein hyvä maalivahtivalmentaja, että ollaan, nähdään niin kuin mun pelaaminen tavallaan samoin silmi, että hän tekee kans erittäin isoa työtä joka päivä ja hänenkin takiaan on erittäin kiva mennä hallille joka päivä. Kalpa on ollut runkosarjan toisella kolmanneksella liigan paras joukkue hurjalla 2,16 pisteen per ottelu tahdilla. Ja näiden 2 kuukauden aikana Hovinen on voittanut peräti 8 pelaamastaan 9 ottelusta. Torjuntaprosentti on vähintään 10 ottelua pelanneista koko liigan paras. Kokonaisuudessaan on kyllä erittäin tiivis ja on aika selkeätäkin, että tavallaan tietää, mitä kukin pakki tekee tietysti tilanteesta, se helpottaa huomattavasti mun peliä. Ja mä luulen, että pakitkin tuntee nyt munkin torjuntatyylin sen verran, että ne tietää, milloin astuu kudin tieltä pois ja milloin jättää joku ei auki. Et kyllä niistä aika paljon keskustellaankin tuo päivittäin. Mutta on hyvällä mallilla. Kyllä mä tykkään, että on kiva pelaa jatkien takana. Ja niin kuin mä sanoin, niin senkin pitää kehittyä. Vetäkäämme hetki happea ja pikaisen katkon jälkeen hyökätään kohti viikon pääpeliä, joten älkää menkö kauas, kohta jatkuu. Ivan Lehtivuoren kautta saa takaisin kiekon. Toiselta puolelta tulee laukaus ja herran jumala mikä ryöstö Andres Benadilta. Kopan hyvä tarhautukset. Lähtee sieltä punnattamaan, laittaa maalille Tuohimaan. Huipputorjunta. Siitä pääsee Juhani Tyrväinen yrittämään. Ja tämä kova pyöritys päätyy huipuluokan maalipaikkaan, mutta Frank Tuohima ottaa illan ensimmäisen ison torjunnan. Varmasti voi hieman huokaista siinä Seppälä. Apeltreppelä paikan ja nyt tulee sitten uudestaan. Lähtee Mäki Musta morjesta pöytään. Mitä tekee tämä nuori mies? Sitä samaa menee Otto Paininenkin kysymään, että minkäs teit otin kiinni, totta kai. Tästä vielä lähtee Mäki, pääsee laukomaan tyhjään maaliin, mutta jostain ihmeestä se tulee.
Jostain ihmeestä se Emil Larmin rukkanen tulee ja no niin, kädet ylös, tämä on ryöstä. Pimpelipom, se on siinä. Hyvää tiistai-illan jatkoa. Arttu Ruotsalainen, jonka peliaika on ollut kovassa kasvussa. Ja siinä tulee kenttämestarin erikoisella tilanne ja mikä torjunta Jussi Rynne! Jää peittoon Ruotsalainen, hakkaa mailaa vaihtoehtion mennessään. Luulin, että tässä on varma paikka pistää kiekko maaliin. Kangasniemi. Kangasniemi kääntää, Kousa tulee vetää Strömballilta, Puikot nostaa ristiltä kiekko maalille. Ja se on siinä edustalla edelleen pelattavissa, mutta kasa miehiä edessä. Sitten tulee Jyrki Sipa, Hikka ja Samu Perhonen. Minkä ryöstön kilpi kädellä ottaa Perhonen? Kädelleen jatkuu. Jyrkes, Kangasniemi, levitys, Mankinen ja maalille Tehjä ja Hihai. Minkä torjunta Samu Perhonen? Hän on aivan ilmiliekeissä. Minkälaisia torjuntoja vetelee tähän Samu Perhonen? Aivan käsittämättömät ryöstöt. Lähettää sinne KK:n valmennuksen suuntaan viestin, että voi laittaa vähän useamminkin maaliin. Jahas, paikka on oikein, mut väri on väärä. Nyt on parempi. Valitse mut. Tervetuloa takaisin viikkomagasiinin pariin. Perjantaina viikon pääpelissä kohtasivat kaksi toisilleen todella tuttua joukkuetta Kalpa ja JYP. Kuopiolaisilla oli iltaa lähdettäessä todellinen niskalenkki jyväskyläläisistä, sillä Kalpa oli voittanut kaikki kolme joukkueiden aikaisempaa kohtaamista kuluneella kaudella. Viime keväänä Kalpa siis pudotti JYPi tuossa hurjassa 7-pelin välieräsarjassa ja tämän kauden voitot 3-0. Kalpan kausi, uusi kausi käynnistyi hyvin haasteellisesti, kun paletti hajosi tuon viime vuoden hopean jälkeen melkoisen perusteellisesti ja syksy oli odotetun vaikea, mutta nyt kokeneet ovat sieltä tulleet ylöspäin ja samaan aikaan tämä nuorten pelaajien prosessi on mennyt odotusten mukaan, niin tästä se iso pallo sitten syntyy. Joo, ja yli odotusten oikeastaan, että ei voi sanoa, että mä olisin ainakaan odottanut, että tammikuun tässä vaiheessa Kalpa taistelee sijoista 5-6 ja niistä niin kuin suorasta pudotuspelipaikasta. Että kyllä se niin, kuin niin karu oli se, että 10 jätkää lähtee tuosta parasta pelaajaa. Niin on siellä tehty hienoa, hyvää työtä, se on ihan selvä. Tässä ihan konkretiaa, yksi piste keskiarvo ensimmäisistä 16 ottelusta ja sen jälkeen viimeiset 19 ottelua 2,16. Ja kun äsken puhuttiin noista eri joukkueiden keskiarvoista, niin edes todella tämän hetken kärkijoukkue Kärpät ei ole koko kauden otannalla pystynyt tuollaista tahtia vetämään, mitä Kalpa edellisen kolmanneksen. Eli se kertoo, kuinka vahvalla tasolla tämä joukkue oikeasti on pelannut. Tasaisin avausirran jälkeen Kalpan kova liike oli myrkkyä JYPille ja yksi Sami Kapasen suojateista nousi aivan uudelle tasolle. Ajounen laukaus lähtee ja siinä on paikka ja kiekko on maalissa! Eetu Luostarinen irtopala sisään, Janne Kolemainen pyrähtää kiekkoon, mutta joutuu siinä pelaamaan ilman mailaa. Ja näin pääsee Kalpa kiittämään erikoistilanne osumalla tämän ottelun ensimmäisen maalin, kun peli on lähestymässä puoliväliä. 2-1, Luostarinen ja Ruuttu nyt eivät kätisyydet sovi. Luostarinen jättää ja paikan vaihdon kautta vielä komea maali Kalpalta. Hyvä pelin luku Ruutulta, selkeä 2-1 tunnistaa tilanteen, lähtee tekemään takakierron, jota ani harvoin nähdään kahdella yhtä vastaan ylivoima hyökkäyksissä, mutta Ruutun pelisilmä riittää tähän. Lauri Kaiselta. Luostarinen saa kävellä tekopaikkaan ja kolmen tehopisteen iltaa viettää Eetu Luostarinen SM-liigassa ensimmäistä kertaa urallaan ja viettää kolmen tehopisteen iltaa saman tien yhteen erään vajaaseen 10 minuuttiin. Sanotaan noin 8 minuutin sisään kolme tehopistettä Luostarisen tilille. Leskinen. Loisto syöttö! Eetu Luostarinen! 0,1
18 sekuntiin kolme maalia, sama mies, 19-vuotias Eetu Luostarinen. Krallit jäälle, ei voi muuta sanoa. Kalpa voitti ottelun lopulta 5-0 ja illan ykkösahmo oli 3+1 tehopisteet nakuttanut Eetu Luostarinen. Toinen erä, oliko jopa Kalpan tämän kauden paras erä? No pakko varmaan sanoa, että omalta osalta oli, mutta kyllä ihan hyvää lätkää sinne pelattiin, että saatiin koko ajan kiekkoa maalille ja tosi hyvä fiilis, että ei ole tällaista iltaa kyllä ollut liigan puolella ainakaan ja aika silleen sanattomaksi kyllä vetää. Lauantaina HPK:n ja Lukon välisessä ottelussa raumalaiset saivat ikäviä uutisia, kun Lauri Tukonen jäi Miro Karjalaisen kovan taklauksen alle. Lukuisista loukkaantumisista uransa aikana kärsinyt Tukonen ei palannut taklauksen jälkeen otteluun. Karjalaiselle ei tuomittu tilanteesta rangaistusta. HPK:lle puolestaan ilta oli hieno, nimittäin 7-ottelun tappioputki katkesi, kun Oula Palveen tarkalla laukauksella Kerho voitti ottelun 1-0. Oula Palve täräyttää tuon zoonon jälkeen kiekon yläkulmaan. Perjantaina Porin Ässät ilmoitti tehneensä 2020 asti kattavan sopimuksen puolustaja Tommi Taimen kanssa, ja lauantaina Taimi oli kokoonpanossa Tapparaa vastaan. No tietysti mahtavaa palaa kotiin, että kiva tulla Poriin pelaa ja pitkästä aikaa pääsee pelienkin makuun ja mulla on pieni pätkä, ettei mahtunut pelaa oikeastaan ja ollut loukkaantumisia sellaisia, niin nyt on kiva hypätä askiin ja saa pukea patapaita päälle, niin mikä se mahtavampaa. Onko tuossa vähän tuommoista boys are back in town -meininkiä? Tuossa on aika moni niin sanotusti oma poika tullut takaisin tuonne Ässien koppiin tämän kauden aikana. No kai se vähän sitäkin on. Hieno saada porilaisia jätkiä joukkueeseen. Hieno, että täällä on tulossa jätkiä takaisin ja niin poispäin. Et se on mahtava juttu. Niin, siellä on varmaan sullekin kuitenkin ihan tuttuja naamoja. Minkälainen fiilis oli tuonne koppiin ensimmäistä kertaa mennä? No itse asiassa aika vähän on tuttuja naamoja. Et sitten kun mä oon lähtenyt, niin paljon joukkoja vaihtunut. Taitaa lähteä mä Sami ainoastaan siellä, mutta toki sitten on Kuparissa Matti ja Salmissa Sakke, ketä mä tunnen hyvinkin sieltä sitten Alanperin Masaa niin kuin IFK-aikasta. Mutta hieno oli mennä koppiin, hieno jätkä otti vastaan ja nyt pääsee heti pelaamaan. Heti eka aamuja oli tänään ja heti pääsee hyppää askiin, niin mahtavaa. Ässät teki Tapparan pelaamisesta todella vaikeaa ja pitkään patapaidat olivat kiinni 3 pisteessä, mutta lopulta hallitseva mestari punnersi ensin tasoihin. Ja hetkeä myöhemmin Tommi Taimelle sattui työtapaturma, kun kiekko hukkui paluumuuttajan jalkoihin ja entinen Ässä-hyökkäjä Tomas Saborski ei jättänyt tilannetta käyttämättä. Slovakki-hyökkäjän maalilla Tapparalle 2-1 voitto ja samalla katkesi Tapparan 3-ottelun tappioputki. Lauantaina Kärpien ja TPS:n välisessä kärkitaistossa kotijoukkueen 23-vuotias hyökkäjä Saku Mäenalainen oli ilmiliekeissä. Nuorukainen iski iltaan vaatimattomat tehopisteet 3+1 ja liigauran ensimmäisellä hattutempulla TPS taipui loppujen lopuksi 5-3. Vielä tähän loppuun muistutus Liigapörssistä ja tästä ilmaiset vinkit tulevaan kiekkoviikkoon. Nyt komeimpien maalien myötä kiitos seurasta ja nähdään taas ruudun äärellä. Ränneä pitkin kieppaa eteenpäin, siellä pääsee Lankanier väliin. Lankanier suojaa ja maalille ja hakee siitä tasoitusosuman. Antoine Lankanier soolo tasoittaa tämän ottelun 1-1 ja puhelimeen mennään. Juuri tulossa tuohon. Maali siirtyy aivan samalla hetkellä, kun kiekko on Juvosen takana. Leskinen hyvässä vauhdissa, Mäenalainen. Mäenalainen takaisin Leskiselle ja siinä on ratkaisun paikka ja kiekko maaliin! Toinen maali Ville Leskiselle, joka pysäyttää Hakametsän sekuntikellon aikaan 60-50 ja Kärpätä nappaa voiton. Ville Leskinen on juhlittu sankari. Viivikei siitä kunnon laukausta saa aikaan. Newton pelaa hienosti ristiin, pelaa tämän tilanteen aivan loistavasti. Ja näin tulee KK maalin päähän. Loistava syöttö Newtonilta viivasta. Ja Christensen laittaa tämän pelin jännäksi. 45 sekuntia ylivoimaa. Näin pääsee nostamaan hyvät harhautukset Nikolta, mutta sitten viedään karkkilavasta ja sieltä Roni Ahonen alivoimalla. Ahonen! Ja 6-2. Mikäs supermies sieltä Roni Ahonen tulee. Hurja nousu alivoimalla omalta alueelta.
Ja vielä viimeistely räväkästi sisään ja 6-2. 2-1. Luostarinen ja Ruuttunen eivät kätisyydet sovi. Luostarinen jättää ja paikan vaihdon kautta vielä komea maali Kalpalta. Hyvä pelin luku Ruutulta. Selkeä 2-1 tunnistaa tilanteen. Lähtee tekemään takakierron, jota ani harvoin nähdään kahdella yhtä vastaan ylivoiman hyökkäyksissä. Mutta Ruutun pelisilmä riittää tähän, kun huomaa, että kätisyydet eivät sovi. Luostarinen jättää, Ruuttu pistää kiekon ylähyllylle ja Kalpa johtaa ansaitusti JYPiä vastaan.